Tervehdys taas. Kevät on koittanut ja nyt on aika hyvä hetki taas vaihtaa noin kesäpyörät alle. Ja mulla aina on ollut tapana pestä auto kunnolla ja vetää uusi vaha päälle. Ja mun viime syksynä niin laitoin tämmöisen Fusso vahan. Tätä kehuttiin, että on tosi helppo levittää ja peittää hyvin naarmuja. Ja varmaan pitää ihan hyvin paikkansa, koska tämä ei ollut mikään ihan älyttömän työlästä. Tästä jäi semmoinen vähän rasvainen pinta ja sanotaan, että jopa 12 kuukauden kesto. Mutta kyllä tuosta tarkemmin autoa kun katsoo, niin kyllähän siihen naarmuja on tullut. Totta kai nuo autopesut rasittaa maalipintaa aina. Ihan superpahalta se ei onneksi näytä, että mitään hirveän syviä ei ole. Mutta kyllä se taas vaatii jotain suojaa vähän tuohon noin ja saa pikkusen niitä naarmuja myös siistittyä. Niin ajattelin huvikseen nyt kokeilla vaihteeksi tämmöistä Correc Pro keraamista vahaa. Että nämä ainakin mainostaa, että olisi todella helppo levittää jopa niin kuin kosteelle pinnalle. Ja pitäisi antaa tosi hyvä suoja ja kesto, että katsotaan miltä vaikuttaa. Ja sen verran on saanut nyt lisätietoa, että tuossa oli MG5 foorumilla tuolla Facebookissa juttua, että uusimpien ohjelmistopäivitysten myötä niin ne rengaspaineanturiongelmat katoaa. Eli sen jälkeen niin kun automaattisesti tunnistaisi ne myöskin toisen sarjan renkaita. Että täytyy varmaan nyt lähiaikoina ottaa Hediniin yhteyttä ja käydä takuuseen päivittää ne ohjelmistot sitten vielä uusiin. Ja ajattelin, että kurkkaan tänään myöskin ton, missä kunnossa auton akku on. Ajoakku on ton talven jäljiltä. Eli tosiaan silloin kun oli se pakollinen huolto syksyllä, niin tajusin sen, että se Hedinin antama luku on ihan täsmälleen sama luku, minkä mä pystyn itse CarScannerilla ottamaan. Nyt on ihan mielenkiintoinen kurkata, että onko talvessa tapahtunut jotain muutosta. Ja autolla on nyt 38 000 ajettu. Ei ollut kyllä mitään ongelmia. Tosi hyvin kyllä menee. Linnut järjestää aikamoisen konsertin. Joo, katsotaan mitä tää Correc-purkki on syönyt. Elikkä siellä on mukana tämmönen mikrokuituliina. Sitten tää on varmastikin levityssieni ihan ja itse tuotehan taitaa olla tämmönen perinteinen. Joo, ihan normi niinku vahapurkki. Katsotaan tää koostumus kuinka samanlainen kuin on tottunut. No joo, tämähän on ihan kuin tavallista vahaa. Jännä nähdä miten tää tästä nyt levittyy. Aika kiva tää on kun levittää ja näköjään toi pienet vesipisaratkaan ei haittaa niin kuin lupasvat. Auton kyljet oli ihan piessä, niin täytyy ihan semmoisella pienpoistoaineella vetää ensin tää. Pinta tuntui ihan semmoiselta, että se ei luistanut mihinkään. Hyvin tuo maantiesuola tarttuu. Nyt tää on kyllä paljon sileämmän oloinen tää kylki. Ja kyllä tässä tosiaan tämmöisiä pieniä mikronaarmuja näkyy, mutta onneksi ei nyt mitään ihan super syviä ole. Ohjeen mukaan paha on noin 10 minuuttia kuivunut, niin sit voi lähteä kokeilemaan, että miten tää tästä kiillottuu. Ja osittain laitoin pikkusen turhan paksusti, mutta aika kivuttoman oloisesti lähtee. Ja
Äkkiseltään sanoisin, että pintakin näyttää ihan suht kivalta. A few moments later. Ihan kivan näköinen pinta jää ja ei ollut kyllä iso vaiva toi kiillottaminen. Aika mukava kiilto tuli kyllä hyvin pienellä työllä, et ei ollut kyllä ihan kauhea homma toi kiillottaminen niin kuin joissain vahoissa meinaa olla. Autoon on nyt muutama tämmönen pieni parannus tehty, eli tää oli tämmönen pikkujuttu, että kun koira aika helposti naarmuttaa puskuria, niin tilasin ihan tommosen edullisen hiilikuitujäljitelmätarran tohon auton perään, niin estää naarmuilta. 2 euron sijoitus. Ja onneksi kun on tumma auto, niin se ei tosi ihan hirveästi edes näy. Toinen pikkuhankinta oli nämä kumiset matot, että nämä sai ihan suomalaisen verkkokaupan kautta tilattua ja ei montaa kymppiä mattosarja maksanut. Että onhan nämä talvella loskakeleillä ihan ehdottomat Suomessa. Todennäköisesti vaihdan nyt kyllä taas kesää vasten ne kankaiset, kun ne on niin paljon kivemman näköiset taas. Ja toinen kiva juttu on ollut tää tämmönen langaton Android Auto sovitin. Enää ei tarvitse puhelinta kytkeä tuohon uspilla kiinni, vaan nyt kun mä tuun auton lähelle, niin välittömästi niin kun näyttö herää henkiin ja avaa ton Android-auton tuohon käyttöön. Et se on oikeasti aika kiva homma. Sitten toi on myös semmonen pieni elämää helpottava asia, että tässähän ei oletuksena ole langattomalle lataukselle paikkaa, mutta tonnehan löytyy ihan kiva kolonen, niin nyt on ihan mukava laittaa puhelin tuohon aina lataantumaan, kun lähtee ajamaan, niin sekin on pieni juttu, mutta helpottaa elämää, ei tarvitse piuhaa kytkeä kiinni. Joo, lupailin tuossa alussa, että testailen vähän miltä se auton akun SOH eli State of Health-arvo näyttää. Ja Herinillä tosiaan mitattiin syksyllä, että se auton akku olisi noin 97% kunnossa verrattuna uuteen. Ja mä muistelin, että mähän saan tuolla mun Car-skannerilla ihan täsmälleen saman tuloksen tai ainakin hyvin lähelle. Laitoin sitten äsken noin lukijan kiinni ja kurkkasin, niin mitä ihmettä. Näyttääkin enää 94,5% akun kunnoksi. Mä olin vähän ihmeessä, että eihän tämä nyt voi näin nopeasti heitellä. Ja kattelin sitten, että onko mulla mitään vanhoja merkintöjä, mitä on testaillut. Niin huomasin, että vuosi sitten niin on saanut vielä prosentin huonomman tuloksen. Eli siis paljon ennen kuin Herinillä mitattiin se 97%. Eli nyt vähän näyttää siltä, että tuossa on nyt jotain muuttujia oltava, mitkä vaikuttaa siihen auton akun SOH-arvoon. Eli toi ei taida kauhean luotettava olla tuo lukema, minkä Car-scanner nyt antaa. Ja mä itse veikkaan, että akun lämpötila vaikuttaa. Että tuossa näyttäisi, että akku on reilusti alle 10 asteinen taisi olla. Niin sillä voi olla iso ero versus se, että jos se olisi 20 asteinen. En tiedä. Tämä on nyt oikeasti aika hassua, että se luku saattaa eri mittauskerroilla heitellä noin paljon. Et ehkä tuossa on paras sitten luottaa niin kuin Herinin lukemiin ja sitten jos ihan oikeasti haluaa varmistaa sähköauton akun kunnon, niin sitten kannattaa joku näistä maksullisista testeistä ottaa. Muistaakseni joku Avilookohan se oli, niin lienee se tunnetuin. Mutta tosiaan niin en ole kyllä yhtään huolissani, että tuolta oikeasti olisi niitä prosentteja kadonnut, koska kyllä nyt heti kun ilmat lähti lämpenemään, niin
yli 300 kilometriä on ennustuksen näyttänyt, että pääsee täydellä latauksella ja todennäköisesti sen hyvin meneekin. Toi on todella hyvin pitänyt toi arvio paikkansa. No sit mun piti kertoa, että mitä on auton keskikulutus ollut talvella. Mutta sitten mä huomasin, että tuossa kävikin näköjään silleen, että kun mä jouduin taas ohjelmoimaan ne kesärenkaat tuonne autoon, niin se on jostain syystä samalla myöskin nollannut ton koko matkan trippimittarin. Eli siellä ei ollutkaan kuin ihan muutama hassu kilometri, kun vilkasin, niin en saanut valitettavasti sit tietoon. Mulla on semmoinen muistikuva, että se oli tuossa noin 22 kilowatin kieppeillä per 100 kilometriä toi viime talvi. Viime talvihan ei ollut kauhean kylmä, niin voi hyvinkin pitää paikkansa ja se olisi aika hyvin siinä linjassa, että sen pikkasen reilu 200 kilometriä yhdellä latauksella pystyi normaalisti ajelemaan, että on ihan linjassa sen kanssa kyllä. Joo, ei muuta varmaan tällä kertaa. Kiitos, jos jaksoit tänne asti videoa katsella ja jos nämä videot kiinnostaa, niin pistää ihmeessä tilaukseen, niin eiköhän näitä tästä taas jossain vaiheessa tule lisää. Oikein mukavaa kesäodotusta. Moi vaan!